pystyy väliin mennä sit suoraan sinne ja ottaa luukkia rahaa ja mennä tohon noin, niin me voidaan ottaa näkee vastaan. Käy sekin, mennään sinne. Downi, mene ylös, katolle. Tos. Kräkki. Täällä on toinen äijä. Oi, hitto. Oikee, vasen reuna. Hyvä. Katsotaan mihin mä lentelen, niin... Ihan toisenlaista on tosi huono ladata. Tuleeks toi mopedi tänne? Jumalauta, pamautat sen sillä. Oi! Kulla! Vittu sä olet mies! Liikkuu aika hyvin kyllä. Jos tapat, niin tapat sit nopeesti. Hyvä. Mä aina katoin, että pingaaks johonkin, mutta ei pingan. Se kaveri on siinä kopis! Siinä oikealla. Meni se taakse oikealle. Enemy UAV on leittää varmaan. Takana jotain nadeja. Joutuu tulee sieltä. Siellä ylhäällä joo. Hyvä. Se kuolee sinne. Hyvä. Ota kamaa siitä. Arvostan jos teet. Oh, siellä. Ei vittu. Tietää missä on. Lähden juokseen johonkin. Thank you. Kaikki muut on jossain muualla edessä. Joo, pysy siinä edessä. Ei tuolla ylhäällä meni, mä näen. Miss? South west. Ota, south. Okei. Okay. Oli ihan kalli, että päällä. Sotii siinä keskellä, mä ajan suoraan päällä. Kaksi pakkone. Ne on molemmat tässä. Toinen taunis. Voitettiin. Hei, siinä on vielä. Noniin! Meinasin kuvallottaa sun rekkaa vielä. Hei vittu. Hei, vittu mä oikein sä oot kingi. Äijä vetää ihan vittu proona täällä. Johan oli matsi. GG.